Mä pelaan Fudista Hollannissa. Tervetuloa mun päivään. Tää on treenileiripäivä, eli me ajettiin 2 tuntia Hollannin läpi tämmöiseen treenikeskukseen, eli hotelliin, jossa oli jalkapallokenttä aika lähellä. Tossa mun kliitsit. Vähän testailla mun nappeja, et toimiiks ne vielä luultavasti. Kyllä ne toimii. Mä testasin pelissä vastustajan nilkkaan kanssa. Tärkeä hengittää, mut sit treenataan, koska sitä varten täällä ollaan. Mut sit kun treenit loppuu, niin sit täytyy muistaa lepää ja palautua, koska palautumalla sä kehityt. Ja pitää muistaa myös noi pillerit ottaa, mut sit ice bath. No mun speedot on huono läppä. Mut onhan noi makeet silleen. Niin, Rollekin käyttää tommosia. Niin miksi mä vois 28-vuotiaana urheilijana käyttää speedoja? Jos mä haluun, niin mä voin. Mut sit me mentiin kyllä vielä. Yeah, 3 minutes. En ollut 3 minuuttia. Mut me mentiin uimaan ja sit mä rentouduin. Muista säkin rentoutuu. Pidä huolta itsestäsi.